Nö, Weiber auch hier. Joo. Kyllähän pesee valmiina käynnissä. Automatiik. Automatiik. Saattaa olla, että minä tämän pösön sitten rekisteröin jossain vaiheessa pakuus. Sitten tullaan toinen auto niinku joku semmonen perhekoppero 4x4 mallinen. Mitä niitä on? Joku tullaan semmonen sitten. Tosiaan kun tullaan sitten perheellisestä tammikuussa. Mutta nyt lähdetään kotiin. Lähdetään, lähdetään kotia päin. Kotia on mukava lähteä, kun työpäivä päättyy. Kotia on mukava lähteä, kun työpäivä päättyy. Kotona ollut. Siellä erinäisiä karvasia hippejä pyörii pihalla. Se kuvasi! Kuvaa siinä samalla. Kuvaa samalla.